Tervehdys! Täältä Turun yliopiston kasvitieteelliseltä puutarhalta. Käydään tänään läpi ihan kertauksen vuoksi se, että mitä teidän olisi tärkeintä tietää näistä kaikissa kasvilajeissa esiintyvistä antioksidanteista. Siis noista luonnon omista palomiehistä, joilla me kaikki sammutetaan tulipaloja. Ihan ensin mä kerron esimerkki siitä, että millä antioksidantit toimii. Sitten me kurkataan johdantovideoiden antioksidantti-osio ja loppuun otetaan pari mielenkiintoista kasvilajiesimerkkiä jo aiemmin julkaistuista lajivideoista. Olette ehkä joskus kuullut puhuttavan vapaista radikaaleista, etenkin happiradikaaleista. Ne on sinällään aivan normaaleita aineita, koska niitä syntyy kaiken aikaa erilaisten hapetus-pelkistysreaktioiden seurauksen. Ja oleellista onkin se, mitä näille vapaille radikaaleille tapahtuu. Väärässä paikassa ja liian suurissa määrissä ne voi aiheuttaa monenlaisia haittavaikutuksia, jopa sairauksia. Ja antioksidanttien tehtävä onkin estää nämä haittavaikutukset. Ja monesti sanotaan, että antioksidanttien tehtävä on sammuttaa vapaat radikaalit, mikä onkin aika hyvin sanottu, koska vapaiden radikaalien aiheuttama tulipalo, se on hyvä sammuttaa ennen kuin se ehtii roihahtaa oikein kunnolla. Tässä me nähdään nyt hydroksyyliradikaali, joka on yksi pienimmistä ja kaikkein haitallisimmista happiradikaaleista. Siinä hapen viereen on piirretty pieni pallo, joka kuvaa yksinäistä vapaata elektronia. Ja nämä elektronit, niin ne viihtyy yleensä pareina. Eli tämä vapaa elektroni, se on nyt tässä se ongelma. Se haluaa erityisen hanakasti pariutua mistä tahansa muusta yhdisteestä löytyvän elektronin kanssa. Eli se on tosi reaktiivinen. Ja jos me piirretään tähän hydroksyyliradikaaliin näkyviin kaikki elektronit, niin me huomataan, että tosiaan niillä kaikilla muilla on pari, paitsi tällä yhdellä. Eli se on tosi onneton ja reaktiivinen. Se voi jopa vahingoittaa ja muuttaa DNAta. Tässä me nähdään nyt pienikokoinen antioksidantti, fenolinen yhdiste nimeltään katekoli. Se löytyy rakenneosasen monista suurikokoisemmista fenolisista yhdisteistä, melkein voi sanoa kaikista kasvilajeista. Ja tässä katekolissa me nähdään antioksidanteilla tosi oleellinen ja fenolinen OH-ryhmä. Siis tässä 6 hiilen bentsiinirenkaassa kiinni oleva OH-ryhmä. Ja katekolissa niitä on 2 kappaletta, mikä on siis hyvä asia. Ja molemmat näistä fenolisista OH-ryhmistä, niin ne pystyy luovuttamaan vapaille radikaaleille 1 elektronin. Eli siis yksi katekoli voi periaatteessa sammuttaa 2 hydroksyyliradikaalia ennen kuin ne ehtii roihahtaa liekkeihin. Tehokasta. Kurkataan sitten hidastettuna, mitä tämä kaikki oikein tapahtuu. Eli tässä meillä on nyt katekoli ja 2 reaktiivista hydroksyyliradikaalia. Ja normaalisti nämä hydroksyyliradikaalit siis reagoi nopeasti eteenpäin sekunnin murto-osissa. Ja nyt tämä katekolin fenolinen OH-ryhmä, niin se luovuttaa vetyionin ja elektronin. Ja tämä toinen hydroksyyliradikaali nappaa ne molemmat saman tien, jolloin sen yksinäinenkin elektroni saa kaverin ja sen luonne rauhoittuu. Samalla me itse asiassa huomataan, että tämä hydroksyyliradikaali se muuttuu vedeksi, H2O. Eli kyseessä on todellinen vapaa radikaali sammutusreaktio. Samaan aikaan huomataan, että katekoli itse asiassa muuttuu myös katekoliradikaaliksi, koska se menetti sen elektronin. Kun tässä katekoliradikaalissa vielä jäljellä oleva OH-ryhmä luovuttaa samalla tavalla vetyionin ja elektronin, niin tämä toinenkin hydroksyyliradikaali sammuu vedeksi. Eli näin on päästy eroon 2 haitallisesta hydroksyyliradikaalista. Samaan aikaan me huomataan, että sinne katekoliradikaaliin on jäänyt 2 kappaletta yksinäistä elektronia, jotka onneksi löytää toisensa aika nopeasti elektronien uudelleen järjestäytymisen seurauksena ja syntyy uusi yhdiste, tämän näköinen ortobenzokinoni. Ja tässä katekoli on nyt siis oman tehtävänsä suorittanut ja enempään ei ole mahdollisuuksia, koska fenoliset OH-ryhmät pääsivät loppumaan. Ja sen takia onkin tosi hyvä, jos näitä antioksidantteja on koko aika saatavilla riittävä pooli. Tässä oli nyt yksinkertaistettu se, miten fenoliset yhdisteet suojaa vaikka ihmistä vapaiden radikaalien aiheuttamalta oksidatiiviselta stressiltä. Ja katsotaan nyt, mitä introvideoissa kerrottiin antioksidanteista. Kemiamittareista täältä nähdään ensimmäisen antioksidantit,
Ja varmaan tunnetuimpia antioksidantteja C-vitamiinin lisäksi on polyfenolit, esimerkiksi flavonoidit. Ja polyfenoleja löytyy ihan näistä kaikista kasveista, ihan kaikista kasvinosista. Mä oon kuvannut näissä kasvikylteissä antioksidantteja appelsiinin siivuilla ihan vaan sen takia, että en kuvittele, että kaikki tietää millainen on C-vitamiini ja flavonoidi kemialliset rakenteelta. Mutta kaikki varmaan tietää sen, että appelsiinista löytyy antioksidantteja, kuten C-vitamiinia ja muun muassa tämän näköistä flavonoidia, hesperidiini. Nähdään rakenteesta käytännössä 2 sokeriyksikköä kiinni perusflavonoidirungossa, eli diglykosidinen flavonoidi kyseessä. Tällaiset luontaiset antioksidantit, ne suojaa kasvisolukkoa ja ihmistäkin, jos ihminen nauttii näitä yhdisteitä, niin muun muassa haitallisilta happiradikaaleilta. Ja kasvia tämän näköiset flavonoidit, niin ne pystyy myöskin suojaamaan ylimääräiseltä haitalliselta auringon UVB-säteilyltä. Eli käytännössä antioksidanteista on aika monenlaista hyötyä myös kasville. Näinhän se on. Eli kasveista tosiaan löytyy monenlaisia erilaisia antioksidantteja, joilla voi olla kasveissa monia eri tehtäviä. Eli ne ei ole pelkkiä palomiehiä. Kurkataan aiemmista lajivideoista pari mielenkiintoista esimerkkiä. Ehkä yllättäviä havaintoa on löytynyt mummon ikkunalaudalta, eli pelargooneista. Esimerkiksi Pelargonium red pandorassa niin vaahteramaisten tanniinien tasot 3/5 nosti antioksidantit aivan tappiin tasolla 5/5. Hurja suoritus. Kun sitten taas käärmetyräkistä löytyi täysin uudenlaisia tanniineja, mutta niiden alhaiset tasot laski myöskin antioksidantit tasolle 2/5. Eli näyttäisi olevan jonkinnäköinen linkitys tanniinien ja antioksidanttien välillä. Välimeren myrtissä sitten taas löytyi paljon horsmamaisia tai muuntuneita horsmamaisia tannineja, jopa tasolla 5/5. Ja sitä kautta myöskin antioksidantit oli huipussa. Tämä olikin aika hyvä maustekasvi. Kun taas manteliketapanista löytyi ihan mukavat tasot 4/5, niin sanottuja granaattiomenamaisia tannineja, ja niiden avulla myöskin antioksidantit oli taas ihan tapissa. Tämä on hyvä tieto, jos sattuu pitämään näitä tannineja sisältävistä granaattiomena-tuotteista. Ei ole itse asiassa mikään ihme, että tanninirikkaat lajit näyttää tosi hyviltä myös antioksidanttipuolella. Tanninithan on todella isokokoisia polyfenoleita, ja niistä voi löytyä kymmeniä, jopa satoja fenolisia OH-ryhmiä. Eli samalla kun ne suojaa kasveja monilta kasvinsyöjiltä, ne pystyy toimimaan myöskin palomiehinä. Ja ne on itse asiassa myöskin hyvin tehokkaita hapettuvia yhdisteiden kategoriassa, mutta se on sitten jo ihan toisen videon juttu. Moikka! Nähdään!